Ja semmonen, kun päättää kiilata sut, niin se on vähän niinku... Se on vähän huonompi juttu. Mutta nyt päästiin itse asiassa tälle moottoritielle ja... nyt homma hymyilee. Ja toi helikopterikin on ihan jäätävä aggressiivinen. Kattoo tota menoa tossa noin. Se helikopterikin on ihan jäätävä aggressiivinen. Ja se helikopteri saattaa myös yrittää niin ne, törmätä suhun. Pahimmissa tapauksissa. Ja sähän et voi damakea tota helikopteria. Kuten tässä näette. Tuo on pelottavaa jo. Etten sanois. Ja kellosta näkee, että 2.5 minuuttia ollaan jo eli puolessa välissä. Ja homman nimi olisi selvitään. Tai tässä vaiheessa mun homman nimi oli tuossa vaiheessa sydän hyppäässä yhden lyönnin yli. Mutta niin homman nimi olisi siis vielä niin kierrättämä kerran ympäri ja sitten suoraan sinne sillulle. Koska se on vielä 2 minuuttia mitä pitäisi selvitä. Ja sieltä tulee taas. Lähellä käy ja nyt on tässä vaiheessa oli erittäin paha. Tuossa vaiheessa kun se on poliisi eessä, niin se olisi heistä iskenyt muuttiin saman tien. Tää todellakin tää niin olisi paljon helpompaa paita sillä omalla tutulla golfilla kuin tällä, koska se golfi no siinä on, se on paljon tehokkaampi auto ja se on. No se on kaikilla toilla parempi auto tämän. Tällä poliisien pakeneminen ei oo niin helppo. Mutta... niin. Jännäksi tää meni siinä vaiheessa, kun noin tuli noin niin apujoukot tuolta 50 sekkaa. Näkyy tossa alhaalla toi timeri menee alaspäin, niin apujoukko tulee. Ja sitten kävi ennäks, kun ne tuli vielä. Noista niin katumaasturista mä en jaksanut edes välittää. Ne vaan tuli ja meni. Sitten taas nämä meinas säikähyttää vähän pahemmin. Lähellä kävi, mutta ei tarpeeksi lähellä. Tuossa vaiheessa mä olin sillä, että jos mä nyt tähän jään kiinni, niin mä itken. Mutta painetaan vielä muutamia sekunteja enää tulisi selvitä ja sen jälkeen tämä loppuu. Kysymys kuuluu, että kestääkö kantti? Vai pääseekö joku piikkimatta taas yllättämään? Tai katumaasta? Ja sitten on... Ja sen jälkeen on enää viimeinen destinaatio. Toi oli eeppinen. Tuossa vaiheessa mä ajattelin, että jos mä nyt sain... Että mulla olisi ehkä parhaat mahdollisuudet selvitä, jos mä tuhoon ton... Niin gas stationi tosta, koska nämä mutkat, nämä kaartit, nämä on ehkä kaikkein pahin. Tuohon kun tulee, niin jos tohon olisi tullut, niin tuohon aina kun tulee, niin tiesulku. Siitä on tosi helppo, että auto flippaa ympäri ja silloin ollaan kuusessa. Mutta sitten enää muutama 100 metriä jäljellä ja... Sitten käännytään tämä. Tämä on se tie, mikä on aina ennen ollut suljettuna, mutta nyt se on. Viimeiset sadat metrit. Hirvee lössi poliiseja perässä ja siellä on silta, siellä on silta. Ja se on siinä!
Need for Speed Most Wanted Let's Play on nyt virallisesti läpi. Myöhässä, mutta läpi. Se on nyt. Nyt voi bilettää. Nyt voi bilettää. Ihan jäätävän hyvä fiilis. Ihan jäätävän hyvä fiilis. Ei voi muuta sanoa. Tää on... Kun muistelee niitä kaikkea. Tässä vaikka tässä oli hirveen pitkä väli tässä, niin 60 ja 61 jakson välillä, niin silti ihan jäätäviä hyviä muistoja tulee. Ensimmäisenä ihan jäätävän iso kiitos JV:lle, joka niin suositteli mulle sitä golfia ja teki tästä Let's Playstä vielä hauskemman. Ja sitten toiseksi aivan jäätävän iso kiitos teille, jotka olette jaksanut katsoa tätä niin Let's Playtä. Ja jos joku on katsonut tämän ihan alusta asti, ihan loppuun asti, niin vielä kerran iso kiitos. Mutta sitten mulla onkin teille pikku tehtävä, jos joku tätä vielä katsoo, niin käykääpä spämmimässä Miikan kanavalle, että hashtag sun vuoros. Se on niinku mikä nytte, niin on se juttu, koska Miikal, eli siis Nitrosta, kun sanon Miikasta, eli Nitros 399, niin käykää hänen kanavalle spämmimässä tota hashtag sun vuoros, koska niin hänellä oli niin useampi vuosi taaksepäin, noin 3 vuotta sitten, niin tämä oma niin Need for Speed Most Wanted Let's Play, jota hän ei sitten koskaan päässyt läpi. Siitä on vaan olisiko 4 tai 5 jaksoa olemassa ja hän ei sitä koskaan päässyt läpi ja se loppui, tai se ei se loppunutkaan, se vaan jäi kesken. Niin että nyt laittakaa sinne, että sun vuoros, koska nyt meikä on mennyt tän läpi, joten nyt se on sitten Nitronkin vuoro mennä. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Meikä oli itse ovejia ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Your walk in my shoes.
shoes, my boots, my kicks, my flip-flops, whatever. I done seen rain and I ain't just talking weather, but I'm a survivor. Shame on you if you thought I would ever leave. I'ma be right there where the legends be. I am unbreakable, I'm rock, I am never weak. Nah, I feel weak sometimes, but you'll never see. I'm going through one of the roughest times of my entire life right now. Still I got a slight smile, knowing it's gonna be better days like Tupac said. And we can go make it like Eve and them two locks said. Who not better about something? Life's about struggling and overcoming your shortcomings. Not about huffing and puffing and crying without doing nothing. Take them sour lemons, make lemonade and stop sucking. I am right, it ain't no breaking me. I am right, it ain't no shaking me. I am right, it ain't no earthquake, it's me. I am right, oh, I am right, oh, I am right. It ain't no breaking me. I am right, it ain't no shaking me. I am right. Dusty, but y'all already know what's underneath. Give me some time and keep applying pressure. Watch me shine like the ex-bad boy. It'll all be fine. Dig down deep, search for the energy I can't lose. Get in touch with that inner energy. Game face on, see this mug, you remember me. Focus out the pain, ignore any injury. Then again, I am rock, can't really injure me. Ship off a piece, all you gon' get is a little me. Got one from almost every tough time in my history. Hence, the new team rock, brother, are you still with me? Got a bunch more. During my last stage of misery, my little G's, that shrimp to me. Are you kidding me? I get stronger every time they try to finish me. Don't die, we multiply. Can I get a witness? I am right, no breaking me. I am right, no shaking me. I am right, ain't no earthquake, it's me. I am right, oh, I am right, oh, I am right. It ain't no breaking me. I am right, it ain't no shaking me. I am right. So strong, I really can't go wrong. I ain't staying so long. I ain't going home. Rock man, going hard till I can't no more. Tomorrow is Friday the 13th. Me and Bad Luck been happy. He can't hurt me, he can't serve me. I win every time I see him, even with all his undermined cheating. Every time I beat him, I think the odds must be his crew. Huh? Word, they always been against me too. Huh? They can't see me neither. Anyone thinking he could keep me out my championship? He fool. I am right. It ain't no breaking me. I am right. It ain't no shaking me. I am right.